Hirvee. Hei, hampaat on läskiä maistamassa täällä Mäkitalon varmi kaharen kastikkeen skepasalaatti. Rehuja popsimaan. No, avataan siitä. Paketti ja puuharukat. Ne on ihan yhtä turhan kanssa, pitää ottaa ihan ehtaa tavaraa. Jahas, ja täällä on skepaa aika vähän. Sitten näköjään ilmeisesti pikkelöityä munasipulia ja peperoni suikaleita. Ja sitten täällä on kaksi kastiketta. Mikähän kastikkeet nämä on? Kotsillikastike ja valkospuli salaattikastike. No niin. Täällä on sitten rehua ja kriisiä. Tässä sekoitetaanpas täältä ainekset. Ei keskenhän. Niinhän se vissiin kuuluu tehdä. Maistetaanpas tuosta ensin yksi. Skepapalanen. Ihan semmoista ok skepaa oli, että odotin, että olisi ollut pahemman makuista, mutta ei se ollutkaan hirviää. Pitetäpäs täältä soosia nyt sekkaan. Pitetään täältä tämä valkospuli salaattikastike ensiksi. Sieltä plörötellään. Kyllä pitäisi maistaa sitä. Tämä on ihan hyvää. Kyllä sinä valkospuli maistuu. Joskus noissa soosissa ei ole nimeksikään valkospulin makua. Kokeillaan sitten pistettävää myöskin hot chili kastike. Tämä vähän epäilee, että ei varmaan mitään hirmu hottia ole. Tapas sitäkin. Joo. Arvaukseni osui oikeaan. Eihän tuolle hottia nähnytkään. Kun se ei ole minua nähnyt. Noin, ja nyt sekoitellaan soositkin tuonne rehujen ja skepan sekaan. Oli kaksi pussia, tätä olisi ehkä silti saanut olla vähän enemmän, mutta no, kokeillaanpa ruveta maistamaan. No ei tämä kyllä mitään hirmu erikoista ole. Tätä nyt syödä pystyy, ettei tarvi pois sylkiä. Vähän kovia nämä rehupalaset täällä. No voisi ehkä vähän lisätä aiton makuun salaatin kastiketta. Tää voimakas valkospuli. Tämä on kyllä hyvää soosia, että että ne varmaan tulee sitten kunnolla tuota valkospulia ja sitten onkin loppupäivän mursun hönkäys. No se nyt ei haittaa, kun se varmaan haistuu jo huomiseen mennessä, kun huomenna pitää
Kuopiossa sairaalassa käydä Kela-taksilla. Tämä video siis niin keskiviikkona kuvattu. En tiedä minä päivänä mä tämän julkaisen, mutta... No nyt on kyllä valkospulista heti parempata. Joo, tässä kepaa on saanut olla kyllä huomattavasti enemmän. Tätä varmaan itsekin pystyisi tuunailla. Pitäisi vaikka tonnikalaa sekaan lisäksi ja saisi vähän ruokaisempaa. Mutta ei tämä kyllä huono näistä salaattiateriasta ole. Kun tässä sentään edes vähän tuota lihaa on. Tuohon kepankin saisi voinut ehkä vähän enemmän maustaa. Pistää jotain. Ja kai tämä tämmöisenä välilihapalana menee juuri ja juuri. Arvona se tälle, no, 1,5/5. Ja tätä pystyy kakomatta syödä. Mutta jotta ruoka ei olisi liian terveellistä, niin tässä on vähän punaista maitua. Tekivässä. Hyvä. Noin. Hyvät päivät kaikille. Se on morjes.